Vaikka maamme on vauras, me suomalaiset emme sitä ole. Omien menojen ja tulojen hallinta on vaikeaa. Taloustaito on tärkeä kansalaistaito siinä, missä lukutaito tai uimataito. Siksi OP:lla on tärkeä tehtävä. Haluamme tehdä suomalaisista fiksuinta kansaa myös talousasioissa. Kun menot ja tulot ovat tasapainossa OP:n omatalouspalveluiden avulla, voi rahaa kertyä myös säästöön. Oma talous. Enemmän samalla rahalla.